Namaste. Nokian uutisissa on kuva vanhasta miehestä verttynyt villapaita yllään. Enää ei kannata kiivailla. Anne Haapalaisen artikkeli Pentti Linkolasta, joka täällä kävi jonkun tuttavansa kirjan julkistamistilaisuudessa, niin kuin se nyt oli. Pentti osaa hyvin kirjoittaa. Hänen puheitaan ei kukaan ymmärrä. Häntä parjataan, hänelle nauretaan, häntä pidetään harmittomana hulluna. Mutta Pentti Linkola on niitä harvoja suomalaisia, jota olisi kiva mennä tapaamaan, mutta kun ei uskalla. Pentin suurimmat ansiot, ne helposti sivuutetaan. Kaksi lintukirjaa, Otavan suuri lintukirja ja Pohjalan linnut värikuviin. Sitten tässä on kaksi otetta Linkolan teoksesta Johdatus 90-luvun ajatteluun, joka ilmestyi vuonna 1989. Pääosin tuon kirjan kirjoitukset ovat 80-luvulta. Tänne on valittu kaksi, jotka kuvastavat häntä kirjailijana. Ja kaikesta huolimatta toivon, kun vanhenen, rukoilen palavasti, että varjeltuisin loppuun saakka kuoleman synniltä nimeltä suvaitsevaisuus. Että varjeltuisin ikinä rantautumasta tuolle suloiselle pumpulirannalle, jolla velttouden ja helppouden seireen ihanasti laulavat. Siis tähän on suurta runoutta. Mikä herkkä sielu tämän kalastajan sydämessä asuukaan. Tieto lisää tuskaa ja Pentti on itkenyt meidän kaikkien puolesta. Tunnetuimpia hänen metaforiaan on tämä. Mitä tehdään, kun 100 matkustajan laiva on äkillisesti uponnut ja vain 1/10 hengen pelastusvene on saatu vesille? Kun pelastusvene on täynnä, yrittävät ne, jotka vihaavat elämää, kiskoa siihen lisää haaksirikkoutuneita ja upottaa kaikki. Ne, jotka rakastavat ja kunnioittavat elämää, lyövät laivakirveellä portaisiin takertuneet liiat kädet poikki. Kun mä tätä artikkelia luin, niin muistin, että minullahan on hyllyssä tämä ihana kirja, maksanut aikoinaan 121 markkaa, mutta Kirpputorilta löydetty elokuussa 91 kympillä. Mä olen sitä nyt tänään lueskellut tässä jo kohta 100 sivua. En mä täällä olisi vaikka kuinka paljon otteita, joita olisi kiva niinku lukee, mutta vaikka mulla on nyt siis yli 20 vuotta aikaa, kun mä oon tämän viimeksi lukenut, niin se puhutteli silloin voimakkaasti, mutta niin se tekee edelleenkin. Tämä on yksi parhaista kirjoista, mitä mä olen koskaan lukenut.
Joo. Pentti, kun meni Vihreän liiton kokoukseen puhumaan, niin siellähän tuli meinas tulla tappelu. Hän on kiivas mies eikä tykännyt sieltä, kun tuli jotain välihuutoja. Nimittäin vihreät eivät kestäneet sitä kritiikkiä, jota Pentti antoi. Vihreän liikkeen tosiasiallisena toiveena ovat vetelehtivä yhdessäolo, loputtomat viisastelevat palaverit ja nokkela kirjoittelu Suomi-lehdessä. Vihreällä tulee ennen kaikkea olla hauskaa, kivaa, kliffaa. Mielenosoituskulkueeseen osallistutaan, jos reitin pituus on kohtuullinen ja sääpoutainen. Puhetta torilla kuunnellaan ja jos siinä on leikkimieltä ja huumoria. Ja sen jälkeen mennään jatkolle ja otetaan punkkupullot esiin. Että se on. Se on vielä humoristikin tätä viettä. Yksi erikoisuus Pentissä on, että hän liittyi kirkkoon tässä nyt muutama vuosi sitten takaisin. Joo. Ja tähän loppuraskaudeksi, ei kun kevennykseksi, kerron siitä, kun minä ja pikkuveljeni istutettiin kuusen taimet, siis ihan pikkupoikisena varmaan alta koulujen. Isän avustuksella toki, mutta kun siihen kasvoi siihen ajatukseen vuosikymmenten saatossa, että tämä on minun puuni, elämän puuni. Aina kun mä menin mökille tässä aikuisenakin, niin mä katsoin sitä puuta ihailen, sillä minun kuuseni oli niin mahtipaikalle istutettu, että sitä kasvoi jättiläinen. Ja viimeinen kerta, kun sen kuuseni kohtasi, niin mä en saanut käsiä sen ympäri. Varmaan 2 metriä tuosta rinnan ympäriltä. Mutta kun siihen isäni jostain syystä sitten omenapuutaimia istutti siihen, ja ne omenapuut eivät menestyneet millään siinä mullattomassa maassa. Ja isän mielestä se mun kuuseni vei kaiket vedet hänen puilta ja pensailtaan. Niin 2010 hän sen sitten kaatoi. Asiasta ei ole sen jälkeen puhuttu. Sitä ennen sitä puhuttiin. Hän jo monta vuotta sitä toi esille, että se täytyisi kaataa. Pikkuveljen kuusikin on lähtenyt. Tai hän on pikkuveljikin lähtenyt. Isälleni puu on yhtä kuin raha. Ja puiden halaaminen, siitä tulee varmaankin mieli pahaa. Minä olen enemmän semmoinen elämäntapa intiaani, että halailen puita. Pentti Linkola. Suosittelen kirjaa Johdatus 90-luvun ajatteluun. Se on siis kirjoitettu 80-luvun tai kooste 80-luvun kirjoituksista, mutta se on edelleen ajankohtainen. Ei meillä ole enää tuomiopäivän profeettoja. Muuten kuin joissakin uskonnollisissa ryhmittymissä. Mutta he eivät pohjusta sitä biologiaa, vaan henkimaailman asioihin. Pentti Linkola, jees.